Tervehdys arvoisat tervetuloa jälleen mukaan. Eli nyt olisi ajosuutana tässä. Ajamme tämän Räyringin kylän lävitse ja sieltä sitten Kaustiselle. Tai ehkä tonne, Kaustiselle. Mutta nyt ollaan Räyringissä ja mennään tästä Kalliojärven tietä ja siitä hetken päästä tuonne oikealle Räyringin kylän lävitse. Ja tänään mennään hieman eri reittiin kuin mä yleensä ajan tuosta. Mä ajan tästä aika usein lävitse tätä. Tuosta olisi mennyt Kalliojärvelle, mutta me menemme tänne Räyrinkiin keskustaan. Eli aikoinaan kun tuota rakennettiin, mä olin pentu silloin ja äitikin oli töissä tuossa työmaalla kuormien laskijana. Eli entisaikalle semmoistakin. Mutta joo. Eli tulemme Räyringin keskustaan Finnilän kylä, eli tuo Räyringin keskusta on Finnilä nimeltään, Finnilän kylä. Eli joskus aikoina kun puhuttiin mistä on kotoisin, mä sanoin, että mä olen syntynyt Vetelissä, Räyringissä, Finnilän kylässä, Pöntiön tiellä. Niin aika monet sanoi, että älä jätkä jaa paskaa. Ei semmoista paikkaa olemassa. Onhan Suomessa tietysti paljon hullumankin nimisiä paikkoja, mutta jotenkin se vaan. Siinä oli liian monta semmoista juttua. Ja tässä on muuten vasemmalla tää lato, missä oli aikoinaan kummitus, kun mä olin pieni poikana. Siinähän se oli. Sekin oli outo kummitus, kun se vaan niinku yöaikaan tuntui siellä liikkua, että päiväsaikaan ei ollut tietoakaan. Siinä on Räyringin rukoushuone vasemmalla. Ja nyt saapumme Finnilän keskustaan. Siinä on oikealla toi Leivon leipomo. Finnilän pysäkki on tuossa vasemmalla, kahvi on jo sunnuntaina auki ja Räyringin sale on siinä. Monitoimitalo, missä on se kuntosali myöskin. Eli siinähän tää Räyringin keskusta sinänsä oli. Mutta mennään nyt tänne sitten. Tuosta pääsi Sevijärvelle ja matkaa tulisi 19 kilometriä. Eli yleensä mä oon ajanut tästä suoraan Vetelin kirkon kautta Kaustiselle, mutta toki joudumme lähinnä nytkin tuon Tunkkarin kautta ajamaan, mutta mennään tästä ennen sitä oikealle. Tuonne vasemmalle jos menee, niin siellä on Vetelin meijeri, Räyringin meijeri ja sitten se vanha tie, koulutie niin sanotusti. Siellä on myöskin Räyringin eli Ahon koulu, mutta mennäänpä tästä nyt Halsuvan suuntaan eli Sillanpäähän. Tästä mä en kovin usein ole kyllä ajanut, vaikka sinänsä tää on ihan hyvä reitti tääkin. Siinä on Räyringin pysäkki. En tiedä miten tässä linja-autoja kulkee, ei varmaan ruuhkaksi asti kuitenkaan, mutta on tänne pysäkki, tommoset katokset tehty kuitenkin, että joku linja varmaan täältä mennä viuhuttaa. Joo. Siinä on Salmelan bussipysäkki. Ja tässä oli joenrannassa oli aikoinaan tikkutehdas, missä pentuna oli niin jännittävää, mutta en mä siitä paljon muistakaan muuta. Jännittävä paikka oli tikkutehdas, mutta en mä tiedä missä se rakennus. Tuolla se jossain varmaan puskassa on piilossa. En osaa sanoa siihen kyllä. Ei sitä varmaan ole koko rakennustakaan enää. Mutta jatkamme kohti Sillanpäätä, josta sitten menemme Perho Kaustinen tielle.
Siinä olisi levähdyspaikka. Joo, tässä on kyllä hyvin nämä pussikatokset. Mä tykkään tosta, että on tehty tommoset puiset pussikatokset, vaikka liikenne ei kovin hurjaa ole, mutta siinä on kuitenkin jotain yritetty mun mielestäni, tai minun mielestäni. Mikäs tämä pysäkin nimi sitten on? Onko se Haapala? Forspaka-pysäkki, okei. Vasemmalla oli Haapala ja tuo vasemmallahan toi Haapajärvi, mikä on ilmeisesti yritetty saada uudestaan järveksi. Taas oli vähän mehtittynyt. Kasvanut umpeen niin sanotusti. En tiedä mikä on nykypäivän tilanne. Arvoisa katsoja voi kertoa. Varmaan joku paikallinen osaa sanoa. Mutta siis mähän olen 10-vuotiaana muuttanut pois täältä, että kaikki muistikuvat on lähinnä sieltä 59 vuoden takaa, että siinä mielessä. Eipä nää nyt hirveästi ole muuttunut. Tietysti oli tämän vilkkaampia nämä kylät oli silloin kuin nykypäivänä. Sitä mä en muista, tuliko täällä päin käytyä seikkailemassa. Ainakin tuossa Tikkutehtaalla ja sitten siellä oli se Pirtti Törmä myöskin, mutta en kyllä muista, että olisiko tänne asti täältä tullut. Toista kautta kyllä tuli menty Vetelin kirkolle ja sitten tuolta toiseen suuntaan Patanaan Pulkkisiin asti. Tai oikeastaan Patanaan asti oli seikkailu retket silloin. Mut sitä mä en muista, oliko tänne. Koska meillä miehillä tai pojilla on pienenä aina taipumus vähän seikkailla, että etsitään jotain jännittävää. Siinä on jäänyt joku eläin auton alle. Jänis. Se oli kyllä aikuisen ollen rusakon näköinen tuo. Sitten on taas tämmönen hieno katettu pysäkki, mutta tätä ei ole nimetty. Ai. Se on hyvä, että maaseudulla on noita katettuja pysäkkiä. Kaupungissahan niitä on ja kaupungissa niihin laitetaan semmoiset lasit tai bleksit ja ne aina rikotaan heti hetken kuluttua. Niin nämä puiset rakennelmat on aika hyviä. Sillan päässä ollaan nyt. Se on sillan pää, mikä yhdistää kuilun ikuisen sukupolvien. Kukahan se muuten mahtoi laulaa sillä tavalla? nopeus hiljennellään ja Kemoraan on tuonne oikealle 3 kilometriä matkaa. Ei ole järin pitkä matka Kemoraakaan. Sillanpää on merkitty tuohon pysäkille. Ja suoraan menis Halsuaan. Mun mielestä siellä suoraan oli joku leirintäalue ja tanssilava. Olen siellä joskus käynyt. Oikealla oli Jyväskylän Perho ja vasemmalla oli siis Veteli Kokkola. Tässähän oli jotain mökkimajoitustakin, jos olette aikeessa täällä liikkua, niin olisiko se ollut tässä Huhtaniemessä juuri, että pääsee majoittumaan myöskin. Joo, Kemora 89. Tuonne oikealle on Kemora, joo. Jos sinne on tarvetta mennä. Siellä on jotkut tapahtumat näköjään elokuuta. Kokkola 64, Veteli 10. Ja Perho menisi tuonne suoraan. Sieltä karavaanari tuli näköjään. Siellähän on se karavaanarialue myöskin. En nyt muista mikä se järvi tuossa Perholla on. Niin siinähän ne on.
Tässäkin on aika kohtuu hyvää tietä kyllä. Ei ihan älyttömän hyvää, mutta kohtuu hyvää tietä. Rata oli siellä oikealla. Joo, kohta se on laitettu ilmastointi päälle. 19 näyttää nyt, kun lämpötila on vähän laskenut, kello 12:30. Jauholammen tie. Onko historiassa joku sinne kipannut jauhoja siis? En tiedä. Voihan se olla, että verottajalta on jauhoja piilotettu joskus. Näin vois päätellä äkkipäin. Keli on kyllä mitä parhain. Kesäinen sää. Tuolla näyttäisi vähän olevan ukkospilviä, että nyt alas sataa vettä. Jos kun rupeaa pääsee perille, niin alkaa vettä satamaan. Että muuten aurinko paistaa. Se on Suomen kesä sellainen. Matkan aikana aurinko paistaa ja perille kun pääsee, tulee vettä kuin suokuokalla. Näin se monesti menee. Lammasoja oli siellä ja saa olla jatkossakin, eikä se sen kummallisempaa. Täälläkin asutusta vähän pitkiä poikin siellä täällä. Että mutta eiköhän tossa kohta tuu käänne tonne Vetelin keskustaan. Periaatteessa niin mä ajan tuosta toista kautta, mä en mene ton viitan mukaan. Ajan, siinä on taas tämmönen puupysäkki, mikäs tähän on merkitty. Ei ole nimetty. Ai, harmin paikka. Joo, tosiaan mä en mene tuosta ekasta viitas keskustan kautta, koska siellä keskustassa ei oikeastaan mitään muuta kuin paljon semmoista isoa töyssyä, mitkä hidastaa autojen ajamista. Suoraan sanoen aika tylsä on toi Vetelin keskusta. Mutta se on varmaan, kun nuoret muuttaa pois, niin eipä siellä ole pakolliset palvelut. Mä en tiedä sit mitä siellä oikeastaan on. Että kaikki palvelut on siirtynyt kaikki Kaustiselle, vaikka ei sekään nyt kovin iso kylä on, mutta on kuitenkin. Joo. Niin on siellä se grilli, mutta tätä kauttakin pääsee sinne ja no joo, on se aika vaatimaton se, kyllä se Vetelin keskusta. Eli tuosta meni siihen Vetelin keskustaan ja me mennään tästä Kampelin ohitse. Ja kuten mä sanoin, että tosta on turha ajaa, siellä on ne pari hyndää ja siinä ne melkein on sitten se keskusta. Ja tosiaan tosta Kampelin ohi pääsee siihen grillille sekä sitten myöhemmin tulee se SEO, mutta
palvelut on vaatimattomat. Mutta ehkä siinä on riittävästi. Se ruokakauppakin on tän tien varressa, toi S-kauppa, mikä oli kyllä hyvä. Eli Vetelissä on kyllä hyvä toi S-kauppa, kieltämättä. Aika monessa S-kaupassa on käynyt, niin kyllä tää melkein kärkikaartia on tää Vetelin S-kauppa. Ja nyt te tietysti sanotte, kun mä oon syntynyt täällä päin, mä kehun sen takia, mutta en mä sen takia kehu, että se on oikeasti se on hyvä. Pysähtykää Vetelin S-kauppaan ja todetkaa, että olenko puhunut palturiin. Mun mielestä siinä oli hyvin tuotteet ja hyvä palvelu ja hyvässä paikassa. Eli ei oikein. Hintataso tietysti on normaali S-markettien hinta. Sitä nyt turha miettiä. Mutta tuossa se on vasemmalla toi S-market. Mutta mulla ei nyt ole mitään syytä pysähtyä siihen. Tällä kertaa. No siinä on Kampeli hotelli on sitten tuossa vasemmalla ja siitä tuosta Lehtisaaren tiet pääsee myöskin siihen grillille, jos tarvii grillillä käydä. Tuo urheilukeskus on tuossa ihan hyvä kyllä tuossa Vetelissä. Sitten täällä on tää Seon baari, missä oli aikoinaan maatalouskauppa, mitä ei enää kai ole ainakaan täällä. Pizzeria Kebab Balkan, eli joka paikkaan nämä kebab-paikat leviää. Mutta tuskinpa se sunnuntaina auki tämäkään. Aika hiljaista on, että ei taida kyllä. Ei näytä siltä, että olisi auki. Jonkun verran tässä liikennettä kuitenkin on. Tänäänhän ratkotaan Ravikuninkuus myöskin, eli porukka on sinne päin mennyt ja taitaa olla niin nytkin niissä, että suosikit voittaa, että jännitys on vähän hetkittäinen vaan. Oikealla on Tunkkari ja Puusaari ja terveyskeskus. Tuossa Tunkkarissakaan nyt ei sinänsä mitään isompaa ole, mutta varmaan se on joskus ollut niin kuin vilkkaampi, en tiedä. Vanhain koti siellä joskus oli. Se oli kai siinä nykyisen terveyskeskuksen vieressä jossain. Näkyykö se peräti tänne tielle? Tiedän vaan siitä, kun tuli aikoinaan Tummua käytyy katsomassa, kun se veteli viimeisiä henkeäyksiinsä. Eli Tummuhan on kuollut tuossa Tunkkarin vanhainkodissa. Eli Tummuhan tarkoittaa siis isoäitiä, jos ei stadilaiset snaijaa. Joo, Kaustinen lähestyy huolestuttavasti. En mä tästä nyt sitä vanhaa kotia kyllä osaa bongata. En muista muuta, kun siellä tuli joskus käytyä pentuna. Mutta tuossa lukee Tunkkari terveyskeskus, olisiko se täältä sitten se? Se oli vähän semmoisen vanhanmallisen kartanon tyylinen rakennus, että katsotaan tästä. Tuolla on kyllä vähän sen tyylinen, en tiedä. En osaa sanoa. Parempi kuin kattelevaa ja ojaa tässä. Kaustinen lähestyy, 6 kilometriä Kaustisen. Onneksi toi sadepilvi kaikkoaa niin sanotusti. Tämmönen mielikuva tässä tulee, että sadepilvi kaikkoaa, mikä on sinänsä ihan ihanteellista. Vaikka eipä se nyt pieni sade. Mä oon monesti miettinyt, kun ajan näitä ajeluvideoita, jos tulee semmonen kiva pieni sade, niin tässä tullaan Kaustiselle.
tulee tommonen kiva pieni sade, niin se hyönteiset saa pestyä hyvin tuulilasista pois. Eli siinä mielessä tuo pieni sade on aina eduksi, mutta sitten jos sataa pitkän aikaa kovin paljon, niin se ei ole sitten kiva. Kun teihin tulee, nää uriin tulee sitä vettä, niin se on epämiellyttävää jopa. Pieni sade hyvä, iso sade huono. Olen puhunut. Auto ohitti ja jäi ehkä lasinpyyhkijät päälle. Joo, kyllä noita elukoita tulee paljon tullut. 80. Täällähän oli nämä viulujuhlat taas. Kansanmusiikkijuhlat oli vähän aikaa sitten, on näköjään ohitse jo. Eli kylä on hiljentynyt siltä osin taas. On aina hienoja tämmöiset tapahtumat, että Suomessa on pitkin poikia. Melkein kaikille riittää jotain tapahtumia. Mutta joo, lähestymme Kaustisen keskustaa. Vasemmalla on toi Neste, Tepoili tuo suoraan ja mennään tästä keskustaan päin. Ja Kampaamo kirkko näkyy tuolla ja R-kioski oikealla, konekeskus. Nyt ei tarvinnut vessa pysähdystäkään tehdä. Mutta mä menen varmaan käymään tuossa Nesteellä kuitenkin, eli mä ajetaan nyt tää Kaustinen tästä keskusta ja pistetään sitten tältä videon osalta pillit pussiin. Eli siinä on halpa halli ja muuta. Ja täällä oli varmaan, oliko tää se meijeri? Vilkastaa se vielä, niin tuli tää Kaustinenkin tässä sitten keskusta. No toki mä oon ajanut tästä vähän laajemmankin videon, että löytyy tältä kanavalta kyllä. Eli silloin mä menen tonne Tepikselle ja tonne kirkon luokse. Mutta tässä tää meijeri, Maireko tää on, myymälä Maire. Kaustisen osuusmeijeri oli siinä ja Virkkalaan pääsis oikealle ja tämä autohan sinne on menossakin. Mutta joo, tässä oli Räyrinki Kaustinen. Mä heitän tuossa ympäri ja menen tuonne Nesteelle. Mutta kiitos kun vaivaudut katsomaan.